Missä minä olen? Mietitäänpäs nyt. Oota tästä, kun sain tietää, että Mäkimerran mitä hakea on käytännössä oregano. Niin. Kumoitus! Joo, ei kovin ihmeellinen ollutkaan sitten. Kumoitus! Tässä pitää nyt oikeesti miettiä. Kumoitus! Kumoitus! Aika varma, että tässä toinen laitetaan tähän ja toinen tipautetaan alas. Kumoitus! Tähän tyrkätään toinen ja... Toinen pitäisi tipauttaa tuonne. Kumoitus! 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 Noin. Onko? Kumoitus! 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 Noin, ja sitten tänne mennään. Ai mä kuolin tuolla! Moi Jutsi, hello hello. Millä logiikalla mä kuolin tohon? Siellä näkyy se pohja. Selvä. Tohon en voi hyppää. Overconfidence. No, ei ollut kyllä mikään overconfidence. Nyt sitten. Liian pimeää. Kumoitus! Mä laitoin siihen vielä tommosen alustan, että mä pääsen sitten tänä avulla pois. Kumoitus! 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 Niin, mistä mä nyt sit saan tän auki? Kumoitus! Voinko mä nyt tähän tipottautua sitten? En voi. Pitipä testaa. Apua, mikä toi kromi-emote on. Pelottava. Kumoitus! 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 Mä saan tuon häki auki. Kumoitus! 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 Kumoitus vaan tänne. Hei tosei. Nyt meillä on oikeesti tässä siis... Mulla on pulma. Kumoitus! Koska mä en pääse tätä ylös. Pitäis mä tiputtaa nämä molemmat tänne alas. Kumoitus! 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 No pitää näköjään. Okei. VP. Kumoitus! Joo, ei ollut mikään ylitse pääsemätön tää pulma. Mä ajattelin, että se olisi ollut silleen, että mun pitää tähän kiipeä ja sit siellä olisi ollut se toinen, minkä päälle pitää kiipeä ja sit se on niinku siinä se. Mutta Harrihan osaa siis hyppää tälleen hienosti. Kyllä. Tässä on ensimmäinen ainesosa. Hermionen juttujen perusteella tuo on varmasti myyränä. Hermionen juttujen perusteella tuo on varmasti myyränä. Hyi, mikä ääni siitä kuuluu, kun se poimi. Nästi. Oh. Mitäs tosen viikonloppu on mennyt? Anteeksi, oli tosi kova ääninen juominen mulla. Älä! Jätä minun! Kumoitus! Kumoitus! Mä en tykkää näistä tyrmistä. Ennakkoon mä oon käynyt. Ennakkoon kävin. Eilen valmistuessa pari tuntia tänään synttäri, kahveilla ja muuta lähinnä pelaan. Onko sinulla syntymäpäivät tänään vai oliko jonkun muun kahvit?
Muun kahvit, no niin sitten onnittelen. Ois ollut noloa, kun oisin onnitellut. Lähtee sinä liikkeelle tästä, kun... Joo. Lähti saman tien, pitää mennä tohon kyllä varmaan seisomaan ja... Ei kun noniin. Päätään, kun se tästä tulee. Hoppla. Vasta elokuussa. Ollaanhan me tästä puhuttu itse asiassa joskus! Panikoitte. Mikä panikoiku? Kumoitus! Oi, se kivat meni mun päähän toi luukku. Kuolen tällä kukkulalla, heipese. Mä en oo ikinä käynyt varsinaisena päivänä. Not my jam. Aha! Alhomora! Kumoitus! Tuleeko mörköjä? Hei! Missä siis mä nyt tuolta jotain? Mä en mennyt sinne ylös. Tää ovi meni kiinni. Kumoitus! Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Kumoitus! Kiitos Jutsi 50 bittiistä. Thank you, thank you, thank you. Tässä tää tuleekin. Noniin, en missannut mitään. Mistä ylipäätään lukkoja sekaluokkaa opetelukkaa? Se on itse asiassa erittäin hyvä kysymys. Erittäin hyvä kysymys sieltä takapenkiltä. Vielä korkeammalle menee toi. Ja sit tuolla on Alhambra. Hop. Kumoitus! Ja tossa olisi tommonen. Kumoitus! Noniin. Alhomora! Alhambra. Sais mä sen tähden? Sai. Tähde. Tää on kuumottavaa, kun täällä on tällaista näin pimeetä. Mä ymmärrän, että tonne kuolee kyllä sitten, kun tonne tipahtaa. Mä ylipäätään siis kyseenalaista aika paljon sitä, että miksi Tylypahkassa on tämmösiä mestoja, missä sä voit vaan niinku kuolla pois. Nää tipahtaa nää palaset niin varmasti kuin tässä on. Hop, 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 hop. Kumoitus! Alhomora! Ui, mä äsken vastusti. Oppii vaan oppilaat olemaan niin kuin kuolee pois. Alhomora! Kumoitus! On kyllä siis intense platformering. Luihunen, ei kun siis Kalkaros ei kyllä varmasti anna meille yhtään tupapisteitä, vaikka kuinka me kerättäis näitä tähtiä. I promise you. Voi ei! Se on verinen paroni! Voi ei. Ai se satuttaa mua. Linda, voidaanko siellä lisää näitä? Linda vaan kiitos raidista. Tervetuloa raidaajat. Welcome. Apua, täällä on tosi paljon näitä. Noniin. Kumoitus! Miten meni striimi? Tervetuloa. Kumoitus! Noniin. Minimortteja, just niitä. Miten sujuu striimi? Hei, kiitos followista kans Silverbolt. Mikaelille iltaa myöskin. Miten meni striimi? Mitä siellä puuhailitte? Tervetuloa. Nostalgisoimaan. Eikä tää meni kiittää ovi meidän takana. Toivottavasti tuolla ei ollut mitään. Vilkku kans, kiitos followista. Tervetuloa. Joo. Alhomora! Otti Askavanin vankia. Nice! Ai että. En kyllä osaa tommosesta sanoa. Mä en oo pelannut Azkabanin vankiin muuta kuin sitä Pleikka 2, muistaakseni. Mitä tossa tapahtuu? Avaisiko toi jonkun ove?
Kumoitus! Aha, ei kun nyt vasta tästä tuli näitä. Edistriimissä se ei mennyt kauhean hyvin. Oh no. Tossa olisi toi toinen. Onks täällä mitään? Ei. Ihan todella kova ääniset tää mökimortit. Tuo näyttää Tip-Top-puun kaarnalta. Tip-top-puun kaarnalta. Otetaan tip-top-puun kaarna siitä. Mä kyllä muistelen itse asiassa sitä keräilyistä. Ehkä tehdään tuossa kakkosessa kanssa. Arja menninkäisten sarjamurha. Jep. Niitä on vaan ripoteltu tänne johonkin tyrmiin ja sitten Harri vaan tulee ja kumoitus. Hei Panic Pandalle, hello hello. Siipirdium lentiusa. Siipirdium lentiusa. Siipirdium lentiusa. Siinä on siis hyvin heavy intense puzzle mechanics. Siipirdium lentiusa. Pelaatko emulaattorilla? Ei kun ihan koneella. Tää on ei siis pleikkapeli, kun siis tää tietokoneversio. Siipirdium lentiusa. Okei, yhtäkkiä vaan random niinku save spotti tai tällainen. Tönkohan mä muistan. Mulla on tästä nyt tosi vahvat muistijäljet. Koska pitää ajoittaa hyppiä, ettei nyt käy mitään hassua. T-Potter-peli, joo, mulla oli kans tää ja sit se kakkonen tietokoneella. Sit vasta tosi paljon myöhemmin mä hommasin sit ton... sitten kun mä hommasin oman Pleikka 2, niin sit mä siihen kanssa sen Pleikka 2 salaisuuksien kammio ja sitten Azkabanin vangin hommasin. Ja 4, mut 4 oli jo aika huono. 5 mulla oli sitten tietokoneella kans taas. Ai taas tossa toi tähtiveeka. Hirveä homma, joo. Noniin. Täällä on jotain salaisuuksia. Salaisuus. Joo. Mutta ihanaa, että on muitakin tällaisia retropelin nauttijoita. Mitä Linda yleensä pelaa striimissä? Onko mikä on niinku sun lempipelejä? Sä tykkäät pelailla. Ja tosiaan tervetuloa kaikille uusille katsojille, joita siellä tuli mukana, jos aiemmin et ole tänne eksynyt, niin mun nimi on tosiaan Tanja tai Hönö tai Hounäk voi sanoa, mutta Hönöksi tai Tanjaksi yleensä kutsuvat. Ja aiemmin on pelannut striimissä oikeastaan lähinnä FPS-pelejä, CS2 nyt viimeisimpänä jonkun verran, mutta Valoranttia kaikista eniten. Mutta nyt tässä vuodenvaihteessa, kun pienen striimitauon jälkeen tulin takaisin, niin nyt mä oon ottanut vähän tällaisen varietyasenteen, että pelataan platformereita, vanhoita pelejä, Baldur's Gatea ja mitä nyt tekee mieli pelaa milloinkin. Niin kuin on. Sillain vähän kaikkea tykkään kokeilla. Kaikki me liittyy Pottereihin ja RDR 2. Onko Kotka täällä? Red Dead Redemption mainittu. Minun moderaattori on iso RDR-fani. Musta tuntuu, että tässä tapahtuu jotain kauheuksia, kun mä tähän menen. Kumoitus! Mikäs juttu tää on? Tuo on varmasti Fletkumadon limaa. Niin on, mutta mitä tästä tapahtuu? Kumoitus! Onko mä ollut tuolla jo? Ei. Oisin aktiivinen, jos mun elämäni työt ei veisi kaikkea energiaa. Joo, tiedän tunteen. Mulla oli siis
Tai oikeastaan koko viime vuosi oli tosi hiljasta striimien kanssa, kun töiden päälle oon opiskellut. Kumoitus! Tehnyt mun opintoja loppuun. Kumoitus! Niin sitten ollut sellaista vähän hiljaisempaa niiden kanssa. Mutta nyt kun sain ne tehtyä loppuun, niin nyt voi taas tällainen vähän niinku palaa takaisin. Sitten sillä vähän tekeekin mieli nyt pelaa vaan siis ihan 100% sitä vaan mitä tekee mieli. Hei, miksi sä tosta? Kumoitus! Kumoitus! Veli! Kumoitus! Haloo, Harri. Kumoitus! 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 Oikeesti, hei. Kumoitus! Kumoitus! Fletkumadon limaa. Kumoitus! Miksi tää ei ota tästä läheltä tätä? Kumoitus! Ihan todella rasittavaa. Kumoitus! Noniin. Ei oo vielä kuulunut muuta kuin Kumoitus! että siis se meni tonne. Mun graduohjaaja antoi sille sillä hyväksynnän, että se sain palauttaa sen trepoon ja on kierrättänyt turnitin läpi ja tällä, että menee julkaistavaksi sitten, kun se käydään vielä tsekkaamassa, mutta siitä toiselta graduohjaajalta niin ei ole tullut vielä arvosana. Mutta kyllä se nyt läpi menee, kun se mun graduohjaaja on sen hyväksyttänyt, että sen on saanut pistää eteenpäin. Hei Sämpperi, pitkästä aikaa, mitä kuuluu? Kummelitus. Oi, saakelin mä saikain. Se oli se verinen paroni. Missä se menee? Kunhan en käy törhösiä, mutta... Mitä törhösiä? Törhösiä. I don't understand. Niin ton perässä aukeaa ovi. Noniin, selvä. Mennään vain. Sanois mä Hempalle, hei, ainakin mä luin sun viestin mun päässä, mutta mä en tiedä luiks mä sitä ääneen. Lapin yliopiston elokuvaohjaaja väikkärityyppi. Nyt en oo kyllä tietoinen, mitä sille on käynyt. Alhomora! Alhomora! Oliko sille joku plagiointiskandaali? Mä olisin halunnut, että täällä olisi ollut kortti. Montako korttia meillä on? 5 puuttuu. Hyvä, jos ei lasketa, että lasten lensu tai siis itteeni. Oh no. Työkokeilupaikasta tämän kuukauden ollut ja nyt 2 viikkoa aikaa hyväksyä koulupaikka plus muita omia asioita eteenpäin saamista. Onpa kiva kuulla. Kiva kuulla posikuulumisia. Miinus tietysti lenssu, mutta nyt tuntuu kyllä, että tässä oikeasti alkuvuodesta tai tässä vuodenvaihteen aikaa ja sen jälkeen niin kaikki on ollut enemmän tai vähemmän kipeänä. Mitä mä saisin tonne? Hold up. Mä tulin ehkä täältä. Uusi kone, nice. Vanha kone pitäisi korjata vaimolle. Takuuseen vaan. Nice. Munkin tässä vähän jotain uusia ehkä mahdollisesti tässä jossain kohtaa. Rupeaa olemaan vähän iäkäs tää mun masina. Oi. Törmäsin suoraan tuohon. Jatka matkaa nyt vaan. How does one get there? Voinko mä taikoa tästä läpi? En.
Tässä on tämmönen. No niin. No niin. Okei. Selvä. Musta tuntuu, että mä hukkaan, että mistä mä oon tullut ja mihin mä oon menossa. Täällä tyrmissä nyt aika helposti. Kyllä just näin, Harry. Hop! Valois! Se liikkuu! Jonnekin päin, mihin se liikkuu. Ylöspäin. Ylöspäin. Ei oo salaisuuksia täällä, ei hei. No. No niin, sieltä se tulee. Mutta mitäs reittejä sä nyt kierrät? Et pääsiskö tänne? Tuleeko se takas vielä? Tulee. Hyvä. Kumoitus! Kortti, let's go! Ei ollut pelkoa plagioinnista, mutta kirjoitti silleen mielenkiintoisen minä muotoisen väikkärin, ettei yliopisto joku tiedekuntaneuvosto lopulta kehdannut hyväksyä. Siitä oli tossa viime vuoden puolella aika paljon juttua. Huikeesti. Mut, no mä en tiedä miten väikkäreissä menee, niinku, miten niitä tarkistetaan ja tällainen, mutta että mä en jotenkin usko, että yhden ihmisen jonkun pilipali gradun kanssa kävisi sillai, jos mulla on ollut kuitenkin se gradu, joka sitä on tossa tarkistanut ensin ja lukenut läpi. Mutta en siis mitään kauhean hyvää arvosanaa oota siitä. Kyllä. Tää. Ei. Tää. Elladora Ketteridge. Eli Elladora Ketteridge. Keksi kirusruohon käyttötarkoituksen, lähes tukehtui syötyään sitä ja toipui vasta tungettuaan päänsä vesiämpäriin. Tämän muistan siitä kirjasta. Eikö tästä puhuttu siitä? Se joka keksi, niin sit se tajus niin laittaa päänsä ämpäriin. Tai jotain. Mulla on tämmönen muistikuva. Alhomora! Täältä toi tulee taas toi yksi. Kääntyykö se tässä vaan ympäri ja... Joo. Tuppa vapauttaa meitä. En oo myöskään kirjoittanut minä gradua. Mut joo, en oota mitään siis kauhean superarvosanaa siitä, kun halun päästä lähinnä vaan läpi. Kumoitus! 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 Ja viimeinen ainesosa. Tuo on varmasti mäkimeiramia. Tuo varmasti on. Mä oon samaa mieltä, Harry. Samaa mieltä. Taas myöhässä senkin laiskuri. Ehkä 3 menetettyä tupapistettä opettaa sinut olemaan täsmällinen. Mähän Keräsit sanoin. näemmä vähän haastetähtiä, mutta minun tunneillani niistä ei ole iloa. Vein tunnin loppuun ilman sinua, Potter. Muut oppilaat lähtivät kurpitsajuhlaan. Mene mukaan, jos et parempaakaan tekemistä keksi. Eli nyt on siis vasta Halloween oikeesti. Mä luulin, että tässä on mennyt jo aikaa ties kuinka pitkälle. Harry, täällä on valtava Peikko! Eikä Se on Peikko! saanut Hermionen ansaan Peikko tyttöjen tulee! vessaan! Hermione täytyy pelastaa! Mennään sinne heti! Mennään sinne heti. Mä en muistanut, että tässä on tää Peikko-kohtaus myös. Ihanaa. Kumoitus! Mennään sinne heti. Kumoitus! Ti. Harry,
Mikä täällä haisee? Oh. Siellä se peikko on. Mä en muista tätä yhtään. Tätä tietä, Harri! Ai, mennäänkin näin päin. Miten mä en muista tätä lainkaan? Mä missasin yhden tommosen vertiepotti. Onko se paha? Ehkä mä kuolen nyt mieluummin. Mä missasin vertiopotti. Mulla ei ole mitään siis muistijälkeä tästä. Mikä täällä haisee? Mikä täällä haisee? Okei, istaa suoraan. Otan posture-checkia. Ja Tuolla on 4 varmasti tuolla myllillä. Korvat heiluu. Tätä tietä, Harri! Tätä tietä. Siis yhtäkkiä intense gaming mechanics. Tää on tämmönen Crash Bandicoot jostain karkoon. Hetki. Ei! Noniin. En saanut kaikkia vertiepotteja taas. Siis tää on vaikee. Harri! Mikä täällä haisee? Mikä täällä haisee? Kuka on lastenpeli? Joo, tässä ollaan sit loppuilta. Tätä tietä, Harri! Tätä tietä. No hei, haloo! Miksi toi ei ota tuota yhtä? Mieti, kun kaikki puhuis tolleen, jep. Toi on vähän tollanen striimeri, että hei, Pese, mieti, kun kaikki tolleen puhuis. Harri! Jännä Mikä Törhinen täällä valittaa, kun haisee? mielestä ettei kukaan tämän takia joka erottaisi. Niin, toi yliopistotyyppi. Niin. Ja se olet oikeassa. Sämppäri, mä oon samaa mieltä sun kanssa. Okei, no niin, nyt oikeesti. Tuo yksi sininen kusinen rae ei jää kyllä meidän Tätä tietä, Harri! voiton tielle. Tää hyppää ehkä vähän aiemmin tästä. Mä en saa tota! Onneksi se on mitään niinku max-elämiä. Harri, mikä täällä haisee? Kohta tulee game overi. Mä en kestä tätä korvien heilumista, jotenkin tosi söpöä. Tätä tietä, Harri! Tätä tietä. Onneksi ehtii kuitenkin siinä kääntyy ja kertoo, että tätä tietä mennään. Uplaa. Tän ei nyt luulis olevan mitenkään ylitse pääsemättömän vaikea tän pelin taas. Forge can fly. Harri, muista katsoa portaiden alta. Hei Jeetteri, hei Blackscorp. Yksi pipana. Harri, mikä täällä haisee, mutta sanoinko sä käytän? Noniin. Siis mä laukasen nyt oikeesti vahingossa jotain PTSD-oireita Aksossa. Sitten toi vetää lujaa tuolta.
yhtä tähtästä tosta. Miten toi voi olla noin? Kun mä yritän pysähtyä ja toi vaan painaa kaasulla eteenpäin. Mun on pakko pysähtyä siihen Harri, ensin ja en mä tiedä. Mikä täällä haisee? Harri, mikä täällä haisee? Mun menee järkylöinen. Tätä tietä, Harri! Tätä tietä, Harri. Mä vaan pelasin tätä sille Jusinia ja Rake, että minä juoksen. Harri, Siis mä kerään Mikä kaiken. täällä haisee? Mä kerään kaiken. Mitä voin? Mä toivon, että mä oon tähän mennessä kerännyt kaikki rakeet. No ei ollutkaan lastenpeli, jep. Oikeesti kauhupeli. Vaikeampi kuin Dark Souls, I'm telling you guys. Ai just sattuu vähän käteen, kun läiskäsin sitä niin kova. Läiskäsin sitä niin voimalla, että vähän tuntuu. Jos mä teen ihan vaan semmosen pikkiriikkisen hypyn. Tarviiks siinä edes hyppää, kun siinä mennään niinku portaat ylöspäin? Kutoamme sen, kun mä iloisin, että wuhuu! Harri on oottanut koko tän ajan, että se pääsee hyppään alas. Harri! Mikä täällä haisee? Siis me ollaan tässä nyt niin kauan, että mä saan ton saakelin pavun. Hei Vurvur, pitkästä aikaa, mitä kuuluu? Joudun katsomaan kohta aikaa niin monta kertaa tästä riivistä, että Harri, mikä täällä haisee ja elämään kaikkiin keskustelua. Nykyään olen sinkku ja asun sillan alla. Wow. Tätä tietä, Harri! Tätä tietä, Harri! Full focus. Mä kokeilen nyt eri lähestymistapaa tähän. Siinä ei pidä hyppää ollenkaan, se on siinä se salaisuus. Saakeli. Järkeä käyttäisi, niin pääsis tosta eteenpäin. Ahaa. Ja sinä äsken kuuluvit sanoa, että Harri mikä haisee. En mä tiedä, vaikka saanut. Wow, okei. Siis simppeli huumori on parasta huumoria. On toi. Siis ekalla. Kukoinen peikko. Voitteko uskoa? No niin, nyt sit kumoitus. Harri! Yritän taikoa peikon nuijan niin, että se iskee sitä päähän. Siipirdium lentiusa. Siipirdium lentiusa. Kumoitus. Kumoitus. Tää on siis oikeesti. Kumoitus. Kumoitus. Siis vitsi mitä gameplay. Kumoitus. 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 Oikeasti jännittävää. Kumoitus. No niin, hei kun Ron, vähän nopeammin nyt, kiitos. Vähän nopeammin. Kumoitus. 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 Mä kutittaa otsaa. Kumoitus. Toki mun ei tarvi liikkua. Kumoitus. Kumoitus. Mä näen mitään. Kumoitus.
Miettikää miten siisti oikeesti tää kohtaus on ollut joskus niinku... Hermione, oletko kunnossa? Silleen niinku semmoista pikkuruudulta kun on pelannut. Kiitos, että pelastit minut. Onko se kuollut? Tää on oikeesti ollut siis ihan sikana Taisimme peliä. saada Ja on sen edelleen. tyrmättyä. Taisimme Mennään saada pois sen täältä. tyrmättyä. Hei, mä kattelin yksi päivä. Mä katsoin jotain ranskalaista Harry Potter Määntyneinä speedrunneria, kohtaamisestaan Peikon kun se kanssa pelasi Harry, Ron ja Hermione palasivat se takaisin pelasi kaikkia näitä rohkelikon PC-versioita oleskeluhuoneeseen Harry ja Potterista. vaihtoivat ajatuksia Ja se pelasi sitä Tylypahkan vitosta. omituisista tapahtumista. Mulla ei oo sitä vitosta enää. Mä oon Harry pelannut sitä joskus epäili, siinä että sikana. joku oli Mutta mä en päästänyt muista enää Peikon yhtään irti millainen se on. Niin se harhauttaakseen pelasi sitä muita vitosta. Ja päästäkseen sillä samalla oli käymään siitä. kielletyssä käytävässä. Mutta syyllistä Sillä ei ei ollut ollut- aikaa sillä ei ollut- etsiä, sillä oli se- varsinkin kun oota. valmistautuminen Tässä toiseen puhutaan samaan aikaan, niin mä en pysty huispausotteluun ajattelemaan. korpinkynttä vastaan vei Harryn kaiken ylimääräisen ajan. Aha, no nyt pelataan huispausta. Selvä. Ylös! Tervetuloa huispausotteluun! Niin, sillä oli siis suomenkieliset dupit siinä. Mulla ei ollut ikinä, mulla se oli enkuksi. Tänään kohtaavat Mä en tiennyt, rohkelikko että siitä ja oli kans Korpin suomenkielinen. kynsi. Se on kuitenkin sen verran uudempi. Ja sitten huispaamaan! Ja sitten Sieppi on huispaamaan. pelissä! Missä on sieppi? Se oli lähellä! Tuolla. Potter näki siepin! Katsokaa kuinka Potter syöksyy! Missä se sieppi menee? Mä hukkasin sen. Tuolla se menee. Korpinkynän etsiä! Harry Potter lähestyy sieppiä! Harry Potter on Sieltä siellä tulee siepin ryhmä. lähellä, mutta mä en tiedä millä lapilla se sieppi otetaan kiinni. Ryhmy! Mä en tiedä, Potter ottaa kiinni! pitäis mun mennä vaan sen viereen. Vai pitääks mun niinku tehdä jotain? Suoritus! Potter lähestyy sieppiä! Mä oon tässä lähellä! Ota se kiinni, Harri! Pönttö, no niin. Napattu! Potterilla on sieppi! Sitä ei ikinä kerrottu mulle, että pitäis mä luen ohjeista. Että pitäis mun painaa jotain vai pitäis mun vaan lentää sen viereen. Katsotaan ohjekirjasta. Rohkelikko oli voittanut ottelun korpinkynttä vastaan. Kiitos Harryn etsijän Harri on taidon. oikeesti uskomaton etsiä. Katsotaas. Harry, Ron ja Hermione viettivät suurimman osan vapaa-ajastaan Hagridin mökissä. Vitonen Suomi Ja Dupelon, en saa sitä toimia, vakuuttaa koitin pari vuotta hänelle, sitten. ettei Oh hän no. voisi pitää rakasta lohikäärmettään Norberttia. Lopulta pitkällisen Se oli musta suostustelun hauska. jälkeen Siinä Hagrid tehtiin suostui kauheasti luopumaan kaikkea sellaista, niinku siinä seikkailtiin ja pelattiin sillain niinku sen pelin vähän niinku tarinaoheisia juttuja. Kultaisen siepin jahtaaminen. Harry avasi Kun olet nähnyt salaperäisen kultaisen siepin, jouluakin. sinun on jahdattavasta ja Sieltä muistava luikersi kulkea eri väristä ulos renkaiden jotain läpi. Yritä pysyä nestemäistä siepin perässä, hopean kunnes mittari on täysi. Sitten Se voi on kurkottaa ja yrittää napata. Ai niin, siellä on näkymättömyys, tommonen Ron mittari siellä sanoi. Ne alhaalla. ovat erittäin harvinaisia. Kun olet Riitan käsivarren mukana tuli päässä viesti. siepistä, paina Control Isäsi jätti tai hiiren tämän oikeaa haltuun, painiketta, kun Harry sieppi on luki. tarpeeksi lähellä Käytä kättä. sitä Jos onnistu hyvin. tappamaan siepin Oikein rohkeat, hyvää joulua voittaa sinulle. ottelun. Kyllä vaan ois, kuulkaa, pitänyt ohjeet lukea alun perinkin. Harry kokeili viittaa, kun Ron ja Noniin, me Hermione saatiin auttoivat näkymättömyysviittaa. häntä valmistautumaan kiipeämään torniin. Let's go. Ole varovainen, Harry, sanoi Hermione. Ole varovainen. Jos teet loitsuja, näkymättömyys häviää. Voro voi nähdä sinut. Pelas Suomi-dupeilla. Kun Norbert Siinä oli oli turvallisesti yllättävän iso. paketissa, Mä muistan, että se oli Harry semmonen lähti niinku kohti korkeinta tornia. eka tommonen, Hän toivoi, tommonen että Voro niinku ja tämä kissa vapaasti. Norriska No ei eivät eka, huomaisi mutta häntä ihan siis ekoi tommosia, mitä mä näkymättömyysviitan muistan, kanssa. että oli tommosia noin isoja. Hyi, mä vihaan sneak missioneita. Mitä se oli? Mitä se oli? Mä vihaan sneak missioneita. No niistä Pleikka 2 peleistä on jäänyt siis PTSD sneak missioneista. Se oli. Sitä ähinää Voro ei kuule. Mä maanantai aamusi. Joo, itsellä vahva sama. Olisi vaikka tallennus tohon kohtaan. Ja salaovien. Kiloherska aamupalaksi. Lyhyimmät kutskenet. What? Niin, että speedrunneja voi pelaa. Haha.
Alohomora! Tapahtuuko jotain mysteerisyyksiä täällä? Onks taas Vorotski täällä? No onhan se täällä. Terve! Terve! Kumoitus! Sivoro on ihan loistava! Tulehan jo pois piilostasi. Loistava. Mitä se oli? Kumoitus! Tunkeutuja! Viettäkö vähän jotenkin rätisee joku äänet täällä nyt? Hop! Oho, noni, ei hypättykö siitä noin vaan. Hei, Diamondheadille avaa striimin ja Jeter alkamassa klassista liturgiaa poisto. Älä mee! Älä mee! Jeter ei kuitenkaan täällä voi bännää ketään. Esim. Mua. Huis voi kokeilla oikean sään lähevitä ottamalla sieviä vihollisten saanut tarvitspalloja maaliin. Se ei tarvitse olla mahdollista missään pelissä. Niin. Jeter on harmless. Joo, mä oon ottanut siltä kaikki voimat pois. Ja taas seuraava paikka. Vuorolla vaan niinku omia tommosia. Aina mä pistän. Neloskirjassa. Joo, se Krum ottaa siepin kiinni, vaikka Irlannilla on tarpeeksi maaleja. Se vaan haluu get that thing over with. Irlanti, Bulgaria maailmanmestaruusottelu muistaakseni. Ja Krum on vaan silleen, että fuck this ja ottaa siepin kiinni. Missä Vorotski? Siellä on Vorotski. Ei, mulla ei ole näkymättömyysviittaa päällä. Nyt mulla on. Kumoitus! Ai niin, silloin kun mä taion, niin mulla ei oo. Missä luuraat senkin kuritokakara? Saa sinut vielä, se on varma se. Saa sinut vielä. Iltaa kaikille, hei palapalo. Hop. Alohomora! Kohta juoksee taas. Sieltä juoksee. Missä luuraat senkin kuritokakara? Saa sinut vielä, se on varma se. Saa sinut vielä. Kumpaan suuntaan sä lähet sieltä tonne? Bulgaria häviää 2 maalilla. En mä muista kuinka paljon se hävii, mutta... Miten minä tuonne pääsen? No mä just olin tuolla ylhäällä. Miten minä tuonne pääsen? Ja sit kamera näyttää mulle, miten minä tuonne pääsen. Pääseeks tuonne? Tuntuisi, että tuonne pitäisi voida päästä. Oho. Pientä Harria turhauttaa. Jep. Näin minä tänne pääsen. Uskomatonta. Kumoitus! Tunkeutuja! Tänne en pääse, enkä tonne en pääse, eli mennään vaan takas sit sinne. Takas sinne, mistä me tultiin. Alohomora! Nyt taas juokse. Mitä se oli? Mitä se oli? Pah, missä oikein olet? Parasta toivoa, etten saa sinua kiinni, seikin pikkuhiippari. Pikkuhiippari, nyt kyllä heitit pahalta. Oikeesti pahalta tuntuu. Tai on tän, niin tuleeko se kattoa heti tänne? Tulee. Tää mennä karkuun just. Ei pidä, kun se ei tuu tänne. Se tulee tänne.
Mitä reittejä mä oikein hypin? Kumoitus! Ja seuraava... Kylläpäs aukeaa täällä. Tunkeutuja kielletyssä käytävässä! Miettikää kuinka paljon tuolla muualla, tuolla linnassa, niin voi nyt mukuloita olla kulkemassa yöllä ees taas, kun Voro on täällä pikkuhuoneessa, vaan täällä kiellettyjen kirjojen käytävässä. Ja sitten takas tonne ylös. Kuulis toi ton? Tuleeko toi tänne? Ei. Mikä maisema? Sano, puhuis me jotain höpeä. No niin. Ja näitä Voro ei näe. Missä se Ugel on tuolla? Mitä reittiä mä kuljen täällä? Maisema, haha. Mä otin maisemareitin kyllä jo. Hop. Hop. Hyppää pidemmälle, kun sanoo hop samalla. Se on fakta. Pitääks mä hyppää alas? Mä saan. Kumoitus! Ei pidä. Täällä äänet vähän menee silleen niinku rätisee. Ja seuraavaan. Niin, no nyt mä ilmeisesti voin sitten tänne mennä kyllä. Täällä mitään salaisuuksia jäänyt. Ei. PS1 Experience. Tää ei oo Pleikka 1 peli. Ehkä me selvitään tästä. Nyt ei kauhean pitkään enää pitäisi kestää. Onks vähän nälkä? Eikä! On. Pleikka 1 versio on erilainen. Se on eri peli. Se on mun mielestä ihan kuin eri devien tekemä. Samoin se 2. Ne eroaa ihan täysin. Uplaa. Hyi, mä ajattelin, että ne putoon. Mä putoan. Tyyppi valittaa päivisin murasta lattialla, että se joutuu yhdessä ja lunnisi ilman taikaa. Luonnollisesti, kun sehän on siis surkki, se ei saa käyttää taikaa. Yöt jahtaamaan kakroja pitkin linnaa vuodesta seuraa ihmeet taakse. Niin, jos ei ikinä nuku. Mä en kyllä nyt yhtään kattonut, että mitä tässä tapahtuu. En kattonut lainkaan. Mä oletan, että ehkä tän... No, nytpä se meillä sit selviää. Joo. Päikkärit pitäis Voron ottaa. Sit se saattais saattais olla vähän paremmalla tuulolla. Löysin just pelin vaikeimman kohan, että se on nää platformer-alustat nyt mulle. Tää on jotenkin ylitse pääsemätön. Lähestulkoon yhtä vaikea kuin se yksi pertiepotti raes silloin aiemmin.
Hop. Hop. Noniin. Hop. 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 Tonne. No siis kyllähän mut tonne alas pitää mennä. Toivottavasti mä nyt en mennyt tänne mitenkään ennen aikojaan. No en, kun täällä on kortti. Kortti saatiin. Helga Puuskopu, eli keskiajalla tarkemmat vuodet eivät ole tiedossa. Yksi Tylypahkan perustajista, yksi 4 tuvasta nimettiin hänen mukaansa. Kiva, että nämä kaikki siis on samalla tavalla tupien perustajat. Ravenclaw me vissi ei vielä löydetty. Olis me löydetty Albert Rohkelikko olla, Godric. Albert, mistä se tuli? Mut mun mielestä Korpin kynttää ei olla löydetty vielä. Ei olla. Meiltä puuttuu enää 2 ja 1. Eli siis 3. Mut sen yhden saa sitten, kun on kaikki. Kumoitus! No. Vielä kertaalleen. Tää rätinä on vaan tässä yhdellä alueella, missä on nää. Pitkä aikaa ei ole tullut noita suklaasammakoita. Ollaanko me menty läpi? Ei olla menty läpi. Mä luulin silloin viimeksi, että kun sanottiin, että 3. kerroksen käytävästä kuuluu outoja ääniä, että silloin me mentäis jo sitä koiraa taistelemaan. Mietin, että eikä tää nyt näin nopeasti voi edetä oikeesti, mutta ei se onneksi ollutkaan ihan niin, että kyllä tässä oli ihan oikeesti vielä sitten asioita, mitä piti tehdä. Tässä oli esimerkiksi tää valoisloitsu, minkä mä olin unohtanut aivan täysin kokonaan. Ja hei Anneli. Oliko hyvää... Mistäs ruuasta sä laitoitko mulle kuva? Oliko se Taco Bellia vai mistä sä laitoit mulle kuva? Kuvoitus. Taco Bellia. Mitä otit Taco Bellistä? Ne crunchy chickenit siellä on ihan törkeen hyviä. Ne on niinku, ai vitsi, ne on herkkua. Mulla on nyt pitkään aikaa en oo syönyt niitä, mutta aiemmin mulla on tullut niihin välillä ihan semmonen oikein niinku craving, että niitä pitää tasaa. Sori, mä nopea vastaan taas tähän samaan työkaverin viestiin. Noin. Otan aina quesadillasin 1 rulleen ja 1 crunch tacon. Mä otan yleensä aina cheesy cheese, crunchy cheese, cheesy cheese. Mikä se on se? Missä on sekä taco että tortilla lätty. Joku cheesy cheese. Ei se ole cheesy cheese, kun cheesy cheese on ne Little Sipsit, mistä mä tykkää. Cheesy gordita crunch. Cheesy gordita crunch, joo. Siinä on juustoa ja kaikkea mähmyliä sisällä ja sit siinä on sekä taco että tortilla lätty. Ja sit mä otan niitä crunchy chickeneitä. Se on mun semmonen go-to order. Se on hyvä. Kannattaa testaa niitä crunchikanoja. Niissä on jotain sellaista vähän mausteista
niinku päällistä. Että siinä ne on niinku leivitettyä kanoja. Ja sit se sour cream kastik tai semmonen, mikä siinä tulee mukana, niin se on niinku, se on niiden kanssa ihan törkeä hyvä. Se on mun lemskari juttu. Mikä se oli? Mihinkä meinaat Vorotski mennä? Tuutko sä tänne? Tuut, oh. I am cornered. Vai Voro? Saan sinut vielä, ja silloin tulet katumaan syntymääsi. Apua. Kumoitus! Ihan sikakuumottavaa. Sokeaksiko minua luulet? Torniin ei tänä yönä mene kukaan. Ei kukaan. Aivan. Ai niin, me mennään sen Norbert vapauttamaan. Mä muistelin, että me mennään hakemaan kirjaa, mutta mä en siis kuunnellut silloin, kun tuli se edellinen kutskene. Kun mulla meni vähän ohi silloin juttu. Joo. Riesu, nyt saat kyllä kyytiä. Tästä voi olla apua, jos minun on kiinnitettävä Voron huomio toisaalle. Tästä voi olla apua. Kumoitus! Ei mene. Kukaan ei mene torniin. Ronin veljen Charlin apurit tulivat hakemaan Norbertin ja veivät sen Charlin luokse Romaniaan. Ja sit pitää päästä vielä pois täältä. Eikö täällä ollut muka mitään? Siis toi kissahan näkee. Norriska! Olisin vaikka voinut vannoa, että kuulin tätä askelia, mutta... Tule söpöläinen. Mennään katsomaan kirjastosta. Kata, onko se siellä vielä? Norriska näyttää pikkusen kyllä Zoltanilta. Imo. Siinä on vähän tommonen samanlainen vibe. Tonne ei pääse, okei. Näistä ei saa mitään. Se on vähän samanlainen tommonen luukki mun mielestä. Sitten lähdetään täältä. Alhomora! Mun mielestä Norriskahan tyyliin näkee meidät ehkä. Alhomora! Missä se nyt menee se Vorotski? Nyt kuulin varmasti jotakin. Nopeasti, Norriska! Vahdi sinä täällä ylhäällä. Wow, mikä hyppy! Minun ohitseni ette pääse, sekin Lähdin vaan saastaiset lentoon. pikku viemärin rotat. Saasta. Just näin. Se on just näin. Mut siis mä oon aika varma, että Norriskaa mun pitää vaan niinku vältellä. Oi, apua, mäkin lensi. Mitä tuonne menee toi kissa? Mitä reittejä toi kulkee? Tuleeko nyt tänne? Tulee. Hop. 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 Täällä jotain.
Tuleeko se tänne ollenkaan? Ei. Jännittävä ääni. Mitä se oli? Alhamara! Eikö toi huomaa mitään? Nyt se ei sit kuule mitään. Okei. Fine. Sit ovi menee kiikkumaan ton tän ja... Noniin, ja sit toi. Tunkeutuja! Tik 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 tik. Mä muistan, että siinä 2. tai sit 3. pleikkariversiossa, tamperelaisittain, siinä on sellaisia, missä pitää vältellä noita valvojaoppilaita. Ja ne on oikeasti sellaisia, mitkä on kuumottanut Mitä mua. se oli? Saan sinut vielä. Kuumottanut ja mua silloin muksuna. tulet katumaan syntymääsi. Mitä se oli? Missä se tapastelee? Missä menee voro? Norriska on jumissa. Ok. Missä se menee se yksi? Kumoitus! Hei taas, Harry. Mitenkäs rakeidenkeruu edistyy? Oletan, että Fred ja Ole George hiljaa. ovat taas suunnittelemassa jotakin. Kuulin huispausvoitostasi. Hyvää työtä, Hiljaa. Harry. Mestaruutta tavoittelemaan, vai mitä? Mikä tää nyt oli? Oho. Hei eri keepillä. Mennään nyt kattoo, ettei vaan mitään jää. Tuolta menee voro. Mistä tulee? Tuleeko tänne? Ei, se menee tonne päin. Täällä on pertiepotteja. Tää on tosi iso tää kirjasto. Vai Norriska parkaa. Mennääs nyt tänne kattoon tää. Kun tuo toinen reitti tuntuu nyt siltä, että sinne kuuluu mennä. Ei kun tää onkin nyt tää on se the way to go. Siis tuo kissa. Musta tuntuu, ettei kissa ehkä kuuluisi hyppiä täällä katoilla, tai täällä ylhäällä. Se nyt ei. Okei. Mitä tällä tapahtuu? Kuka se oli? Joku yrittää ohitseni. Mitä se oli? Hei Simp. Siis tää Nick näyttää meille tietä täällä. Periaatteessa. Hop. On kyllä. Mitä se oli? On kyllä aivan siis. Saan sinut vielä, ja silloin tulet katumaan syntymääsi. Saan sinut vielä.
Tiedät, onko mä käynyt tuolla? En varmaan. On, siis on oikeesti hyvä. Ja siis suomalaista. Tai siis suomenkielistä. Tunkeutuja kielletyssä käytävässä. Ui kauhea, nyt se tulee tänne se kissa. Hyppääkö tänne ylös? Mihin se meni? Mihin se meni se kissa? Miksi teette käytävä, jos on kielletty? I know, right? Tonne taakke jäi vähän Bertia boddeja. Ämpö, moro Eli. Miten meni striimi? Oliko pelailuja vai oliko Watch Party-yliä vai mitä te teitte? Tervetuloa, tervetuloa. Kumoitus. Nyt vähän taaksepäin mä nyt menen tarkistamaan, koska tuolla mun mielestä on... Mulle jäi tonne ehkä... Tonne tommosia, niin mennään katsomaan, että mistä me saadaan ne kerättyä vielä. Veikkaa, että täältä. Se on oppilaita kielletty, se on totta. Tuolla oli siis täällä kielletyssä kirjastossa. Kirjaston kielletyllä osastolla. Kauheeta. Oli mun mielestä semmosia kirjoja, mitkä ei sovellu oppilaille, mutta siis tämähän on siis isompi kuin se normikirjaston osuus. Mä en tiedä kuinka paljon näitä oppilaita kiellettyjä kirjoja täällä oikein pitää olla. Mutta pitää aika paljon palata, että pääsenköhän mä tästä tonne. Hop! Noin, täältä mä saan. Premika tuossa me siis läkkässä roveli joukkuetta alas. Oh nei, ensi viikolla sitten paremmin. Mulla on semmonen pieni Valorant-tauko. Mä oon käynyt 5 täkkiä pelaan pelkästään vuodenvaihteen jälkeen. Mut muuten niin mä oon ollut useamman kuukauden pitänyt vähän taukoa ja tehnyt ihan hyvää. Nykyään pelaan tämmösiä pelejä. Mutta tää on siis ihanaa. I'm loving this. Ite olin kerrankin kantahommissa 1000 eloa itteni korkeammassa matchissa faceittiin. Nice! Nice. Miten muuten kuuluu? Meillä on pitkä aikaa jutskailtu. Miten menee? Tästä. Voro täällä vieläkin raapii päätään seinään, kun se miettii, että missä mä menen. Missäköhän Norriska on? Tossa taas kävelee seinää pitkin päästä. Näyttää kermalle taas, miten pelataan. Nice. Ui, öttä, kun meinasin hyppää alas tosta Voron niskaa. Kyllä mun mielestä 3 Bertia-pottin takia kannatti tehdä tommonen 0,5 tunnin kierros tuolla. Ryökäle voittaa Damakis 1. Mitä ihmettä? In-game leader. Eli siis oikeesti Kerma näytti sulle, että miten pelata. Myönnä vain. Missä luuraat senkin kuritokakara? Missä luuraat? Varo, me ollaan puhuttu tästä, että työaikana ei saisi nauttia alkoholijuomia. Kuulostaa nyt vähän siltä, että ei hyvältä kuulosta. Ja sit se, no niin. Oletuskin sillä on 1000 eloa enemmän. Tapahtuuko mitä? Ei. Mennään tästä. Mennään Vex. Ollaanko nyt turvassa? Ei kun täällä on toi peili. Me löydettiin tää. Wow. Ja sit kun tässä on luultavasti siis joku 2 ääninäyttelijää tässä pelissä, niin oikeesti
ihan niinku fine. Iseeviot peilissä Iseeviot. näkyivät Harryn vanhemmat, James ja Lily Potter. Harry tuijotti peiliin aivan kuin toivoen putoavansa lasin läpi vanhempiensa luokse. Hän säikähti kuullessaan äänen takanaan. Harry kääntyi hitaasti ympäri. Olet siis löytänyt Iseeviot peilin ihanuudet, kuten 100 muut ennen sinua, sanoi professori Dumbledore. Hän kertoi Harrylle, että peili näyttää jokaisen siihen katsovan syvimmän ja kipeimmän toiveen. Mutta ei anna sen paremmin tietoa kuin totuuttakaan. Iseeviot peili siirretään pian uuteen paikkaan, Dumbledore jatkoi Uuteen ja lisäsi paikkaan. vielä, että jos Harry kohtaisi sen uudestaan, hän olisi nyt valmis siihen. Jos. Mutta valmis mihin? Siis Dumbledore Harry oikeasti mietti. kyllä, se on something else. Se on something else. Ne kurjat taisivat päästä karkuun, Norriska. Lukitsin ainoan uloskäynnin täältä, ettei minulta mene loputkin hermot. Pysy täällä ja vaadi kirjastoa, kultapieni. Nyt lukemasta kirjaa 10 vuoden tauon jälkeen, Siis itse vois kans niinku... Mä en kauheasti äänikirjoja kuuntele, mutta nää tekis mieli kyllä kuunnella. Eikö se suomalainen, joka lukee ne... Tai siis se, joka lukee ne suomalaiset äänikirjat, niin sehän on vissiin siis oikeesti todella hyvä. Pitää päästä täältä pois sillä, että... Norriska ei huomaa. Ei kun täältä mä menenkin vaan. Ei kai tänne nyt vaan jää mitään. Oho, 545 jo noita. Meillä oli kyllä 300, kun me aloitettiin tänään. Vieläkö mun pitää sniikkailla? Oh man. Siis tää oikeesti tää kirjastohomma kestää pidempään kuin noi oppitunnit. Oi hyvät tavat on sentä. Veli mä vannon. Tästä huoneesta pääsee ulos vain tuon portin kautta, ja se pitää kauheaa meteliä. Kiva vuoro, kun Vaadi kerroit. sinä sillä puolella huonetta, niin minä otan tämän puolen. Me napataan ne, Norriska. Tunkeutuja! Tulehan jo pois piilostasi. Noniin, mitäs sit keksitään? Siis mä tästä vaan... Hop! Noin. Tuolla on tommonen Wingardium Leviosa. Mun pitää varmaan mennä sinne. Mihin se meni se kissa? Hop! Hyppää alas, niin kuulee kohta, mutta kuulee varmaan. Mene tälle puolelle. Sibirdium lentiusa. Jää pois. Hyvä. Lentimusa. Just se. Sibirdium lentiusa. Noniin, Vorotski. Mihin päin meet? Pääkö sinne päin?
Wingardium Lentimusa. Potato. Taika on taika. Sibirdium lentiusa. Juokseeko tänne? Juokse. Terve. Mitä tällä tapahtuu? Kuka se oli? Joku yrittää ohitseni. Ei kai. Mut sit täällä oli vielä tuolla niitä aiempia. Mitäs niistä tapahtuu? Tuolla menee Norriska. Sibirdium lentiusa. Okei, niin pitää, noniin. That's why. Okei. Ehkä tarvitsee vaan haalin, niin. Mut siis sillä on söpö kissa, niin mitä se nyt kiukkua? Mä en niinku lainkaan ymmärrä. Missä se kissa menee? Oi, tuolla se on. Kun siis Loren mukaan toi kissa näkee tän näkymättömyysviitan läpi, mutta mä en tiedä pitääks paikkaa tässä pelissä. Niin mä en haluis niinku kauheen lähelle mennä sitä. Välillä siis kaikki tarvii haloja. Se on fakta. Nyt sieltä tulee Norriska. Juokse. Mitä se oli? Mitä se oli? Ja sit taas rikotaan joku vaasi. Tunkeutuja kielletyssä käytävässä! Tunkeutuja. Joo, mä tiedän, se on ovi, mihin pitää mennä. Esu, nyt saat kyllä kyytiä. Oi. Norriska jäi. Eli nyt pelkästään... Kumoitus! Noin. No terve! Ketkäs siellä? Pitkästä aikaa. Morjentes. Mitä ihmettä? Siis nää kaksi on kyllä. Nää on something else. No hei, Finish Blast, syty jo. Ei oo kyllä pitkä aikaan tarvinnut käyttää sytyjoloitsua. Tervehdys, veljekset. Hei Harri, onko sinulla meille 25 raetta? Nää ei edes ihmettele, miksi mä oon tuolla niiden kanssa. Hyvä, sait tarpeeksi rakeita. Kiitos Harri, emme pärjäisi ilman sinua. Se on totta. Tässä on sinulle velhokortti. Olet ansainnut sen. Kiitos Harri, nämä tulevat tarpeeseen. Muista, ettet ole kuullutkaan meidän keräävän mitään rakeita. Sekaisin, kun katsomaan Royal Rumble. Se on meidän salaisuutemme, vai mitä? Siis vähän harmittaa, kun 2 viikon päästä meillä on olisi hommia. Super Bowl ja se tulee kyllä kans taas niinku ikävää aikaa. Ikävää aikaa kattoo.
tonne teitäkö ei pääse tänne teidän keskustelemaan. 23/25. Rowena korpinkynsi, eli keskiajalla tarkemmat vuodet eivät ole tiedossa. Yksi tyylipahkan perustajista, yksi 4 tuvasta nimettiin hänen mukaansa. Meiltä puuttuu enää 1 kortti. Toivottavasti se on joku, mikä meiltä oikeasti puuttuu, eikä mikään semmoinen, mikä me ollaan missattu matkalla. Koska tää nyt vaikuttaa siltä, että nää vois antaa meille myös niinku se viimeisen, mikä meiltä puuttuu. Mutta mä toivon, että se ei pidä paikkaansa. Lähdetään meneen täältä. Joka me nyt päästäis täältä. Se oli Rowena korpinkynsi. Siinä luki samat kuin noissa muissakin tuvien perustajissa. Eli tarkemmat vuodet eivät ole tiedossa. Yksi tyylipahkan perustajista ja yksi 4 tuvasta nimettiin hänen mukaansa. 250 raettia ja jotain muuta. Ja pitää kukistaa hänet, kenen nimeä ei pidä mainita. Eli 1 velhokortti ja pertiepotteja meillä on jo noin paljon. Ja sitten lopuksi kukistetaan toivottavasti tuo päävihulainen sitten. Mihin suuntaan mun pitää mennä? Tänne toiseen. Ei jatkokysymyksiä, kiitos. Sitten mennään. Enää ei pidetä siis, vaikka on keskiyö, niin näkymättömyys viittaa päälle, koska enää kukaan ei voi meihin törmää. Hermione, Ron ja Harry saivat selville viisasten kiven salaisuuden. Sen avulla pystyi valmistamaan elämän tässä ei missään kohtaa ole kyselty viisasten kiven perää. Ei ihme, että joku on kiven perässä. Kuka tahansa haluaisi sellaisen, tästä vähän niin kuin se pikku niin kuin plot twist puuttuu. Hermione epäili, että Hagridin Irvetasta ottama paketti oli pitänyt sisällään viisasten kiven. Ja nyt sitä säilytettiin kielletyssä käytävässä, missä sitä vartioi sama otus, joka oli murissut niin heille. For her own good. Kalkaros on käyttäytynyt epäilyttävästi. Luulen, että hän aikoo varastaa viisasten kiven. Oh no. Kalkaros ei uskaltaisi yrittää mitään, kun Dumbledore on täällä. Mutta Dumbledore lähti 10 minuuttia sitten taikaministeriön kokoukseen Lontooseen. Siksi se tapahtuu varmasti tänä yönä. Noniin, chatti, nyt tapahtuu se, mitä mä viime striimin lopussa meinasin, että nyt varmaan tapahtuu, kun me sitä 3. käytävän murinaa kuunneltiin. Mutta oli tässä kuitenkin aika paljon vielä actionia sitä ennen. Entä Voro? Hän on aina vahtimassa kiellettyä käytävää. Meidän on otettava riski. Ja lisää sneak-missioneita. Let's go. Kalkaros ei uskaltaisi yrittää, sanoi Ron. Voro on näköjään jossain muualla tänään. Jaha, ei ollutkaan Voro muualla. Tule jo, mennään. Tule jo. Syty jo. Otetaan tuosta toi kirja ja nyt kuulkaa, kun tähän jäädään, tai tässä ollaan, niin tehdään sillä lailla, että kello on kohta 10, niin jätetään vähän vielä ensi sunnuntaille, kuulkaa, herkkua. Sitä hyvää, eli Harry Potteria. Ja otetaan tähän kohtaan stoppi. Tallensi toi. Ei, kyllä, kello on, kuulkaa, niin paljon. Mun pitää herätä taas 6:30 töihin, niin tähän kohtaan loppuu tää herkuttelu, mutta ensi sunnuntaina jatketaan taas. Ensi sunnuntaina kukistetaan, mikä sen nimi on suomeksi? The one who must not be named. Mikä se oli? Mitä se oli? Se kenen, mikä sen nimi oli? 1 kappale stoppia tähän väliin. Joo, tehdään sillain. Tallensihan se? No tallensihan se, kyllä. Hän, jonka nimeä ei mainita. Just se. Hänet sitten kukistetaan ensi sunnuntaina. Ehkä. Tai sitten Harry kuolee ja seuraavia 6 kirjaa ei tapahdu. Hän, joka jääköön nimeämään.